Moi kaikille! Tervetuloa uuden videon pariin, ja kuten ehkä otsikosta voi päätellä, niin tässä videossa mä ajattelin ihan vaan rennosti höpöttää teille mun viimeaikaisista kuulumisista, mitä mä oon puuhaillut viime aikoina, vähän päivittää teidänkin tietoja siitä, että miten mulla menee, koska mä en ole pitkään aikaan jutellut teille ihan vaan tämmöistä arkisista asioista, saatika kuvannut blogeja tai muuta vastaavaa ihan arkista, joten sellaista olisi tiedossa tällä kertaa. Päällisin puolin mulla menee aika lailla samaan tapaan kuin mitä on mennyt tässä viimeisen 1,5 vuotta suurin piirtein, eli olen siis ihan tavallinen töissä käyvä 30 lähestyvä ihminen. Arki rullaa omalla painollaan varsin samankaltaisena päivästä toiseen, mikä on siis minulle hyvä asia, koska rakastan rutiineja. Mutta muutoksiakin on siis tapahtunut. Ehkä isompana se, että mä vaihoin, tai en nyt voi sanoa, että vaihoin työpaikkaa, koska mulla on edelleen ihan sama työnantaja, mutta työn kuvaan tuli muutos, olen siis uudessa tehtävässä. Aiemmin olin siis osaston sihteerin nimikkeellä, tein töitä täällä Joensuussa, ja nyt sitten olen enemmän niin kuin asiantuntijatehtävissä. Eli edelleen aika lailla niin kuin, samanlaista toimistohommaa, mutta tässä uudessa työssä on ehkä enemmän itsenäisyyttä ja vapautta ja myöskin vastuuta, että mä pääsen vähän enemmän tekemään päätöksiä eikä vain seuraamaan sokeasti muiden ihmisten laatimia ohjeita. Mä aloitin tässä uudessa työpaikassa maaliskuun alkupuolella, eli nyt on ollut tasan 4 viikkoa tätä kuvatessa tässä uudessa työssä. Alku on ollut mielenkiintoinen. Mä siis ihan nollasta aloitin nämä uudet tehtävät, ei ollut mitään vastaavaa aikaisempaa kokemusta ihan näistä samantyyppisistä tehtävistä. Mutta onneksi olen saanut kollegoilta paljon apua ja tukea, ja siinä mielessä on sujunut oikein mukavasti ja on päässyt opettelemaan uusia asioita ja haastamaan itseäni, mikä on aina oikein mukavaa. Ja tämäkin on siis määräaikainen työpaikka. Kaikki mun tähän astiset työt on ollut määräaikaisia työsuhteita, kuten aika monella ihmisellä tässä maailman ajassa. Vakipaikkoja ei ihan tosta vaan saada enää, vaikka olisi millainen koulutus. Eikä tämä uusi työkään siitä vastaa täysin mun omaa koulutusta. Jos kiinnostaa tietää, että mitä mä oon opiskellut, niin mulla on siitä olemassa oma videonsa, jonka voit katsoa, oliko se tuolta, mutta jommasta kummasta ylänurkasta jälleen kerran. Mutta kulttuurialan opiskelija siis olin, mutta tässä valmistumisen jälkeen olen tehnyt töitä sosiaali- ja terveysalalla, eli siis ihan eri maailmassa kuin mihin luulin päätyväni, mutta on ollut ihan kivaa tähän mennessä. Se, mikä on tietysti jännää tässä uudessa työssä, on se, että palkka on korkeampi, mikä on tietysti aina plussa, ja sitten lisäksi mulla on mahdollisuus tehdä etätöitä. Ja tää on siis hassua, koska nyt on eletty tässä pandemian aikaa ja sekä pandemian jälkeistä aikaa, ja etätyöt on ollut tosi monelle ihmiselle ihan niin kuin itsestäänselvyys, joko uusi tai vanha sellainen, mutta siis mähän en tässä ole valmistumisen jälkeen tehnyt ollenkaan etätöitä. Että viimeksi tein etätöitä, kun tein siinä opiskelujen loppupuolella yhtä semmoista osa-aikaista työtä, niin siinä tein kotoa käsin etätöitä, mutta sitten valmistumisen jälkeen, kun on ollut näissä sote-alan hommissa, niin ihan läsnä olen joutunut olemaan. Mutta tässä uudessa työssä saan siis myös tehdä jostakin muualtakin kuin sieltä työpaikan toimistosta käsin töitä. Ja tosiaan vuoden loppuun on tämä uusi työ, ja sen jälkeen en tiedä, mitä tapahtuu, se selviää varmasti loppuvuoden aikana. Mutta siis se on tietysti mukavaa, että on töitä, on kokoaikaisia töitä, pystyn elättämään itseni ihan omalla työlläni, ja ei sillä tarvitse niin kuin, esimerkiksi raha-asioista niin kuin stressata tällä hetkellä. Se on erittäin jees. Kaapolle kuuluu oikein hyvää, Kaapokissalleni siis. Hän on jo aika vanha, ja se näkyy, hän on suurin piirtein 19-vuotias jo. Ja on ehkä vähän dementoitumassa, valitettavasti täytyy näin sanoa. Fyysisesti oikein reipas ja terve, tasapainoaisti on vähän ei ole ihan niin prima kunnossa kuin mitä joskus ehkä nuorempana, mutta muuten on erittäin sillä aktiivinen ja on tykännyt tässä läpi tämänkin talven ulkoilla, vaikka on ollut kylmää ja lunta ja pakkasta ja välillä tulee räntää ja vaikka mitä taivaalta, mutta lähestulkoon joka päivä hän sinne pyytää. Ihan joka päivä hän ei sinne pääse sinne ulos, koska omistaja ei välttämättä työpäivän jälkeen jaksa lähteä jonnekin räntäsateeseen häntä viemään, koska hän ei ole koira. Se ei ole mikään välttämättömyys hänelle, että hän pääsee ulos joka päivä. Mutta viikonloppuisin ja vapaapäivinä olen sitten häntä vienyt ja vähän kanssa sään mukaan, koska jos on tosi kylmä, niin
hän ei välttämättä sitten jaksa kuin mennä ulos ovesta, vähän haistella ilmaa ja tulla heti pari sekunnin päästä takaisin. Ja se on sitten todella ärsyttävää, kun on itse siinä pukenut takkia ja kenkiä jalkaan, niin voisi sitten olla siellä ulkona vähän pidempääkin sillä vaivalla. Mutta välillähän on sitten taas jakson oikein kivasti, kierretään pihaa siinä ja ollaan useampi minuutti ulkona. Ja nyt varmaan kun tässä pikkuhiljaa kevät etenee ja kohta alkaa maa paljastua lumen alta, niin Kaapokin varmaan jaksaa olla vähän pidempään ulkona ja saa sitten purettua energiaa siellä, mikä on erittäin hyvä, koska jos hän on koko päivän sisällä, hän on siis aivan mahdoton, huutaa hirveästi, kaipaa koko ajan seuraa ja rapsutuksia tai sitten leikittämistä, että niin kuin koko ajan saisi olla häntä paapomassa tuota karvaista vauvaa. Mutta Kaapolla siis menee ihan hyvin ja viime kerralla kun kesällä kävimme eläinlääkärissä ja otimme verikokeita ja kaikki oli sielläkin kunnossa, niin siinä mielessä korkeasta iästään huolimatta on oikein terve kissa. Sitten voidaan puhua ehkä vähän tästä mun YouTube-kanavan tilanteesta ja tulevaisuudesta. Mulla ei ole siis mitään suuria uutisia tähän liittyen, mutta olen tässä just vähän pohtinut, että minkälaisia videoita mä haluan tulevaisuudessa tehdä. Ja senkään suhteen ei mitään valtavan suuria muutoksia ole, mutta sitä olen miettinyt, että mä haluaisin taas palata siihen, että mä teen säännöllisesti vlogeja. Mä tuossa jokin aika sitten katselin omia vanhoja vlogejani ja niiden katselemiseen tuli oikein semmoinen lämmin olo. Sieltä on kiva itsekin aina välillä katsella, että mitä on tullut tehtyä. Ja nyt kun mä en ole pitkään aikaan tehnyt oikeastaan vlogeja, niin jäin vähän kaipaamaan sitä. Joten toivottavasti tänä vuonna pääsette tekin minun arkielämäni matkaan hieman paremmin ja jaksan sitten kuvata näitä vlogeja. Edelleen tässä on se sama kynnys, mistä on aiemminkin puhunut, eli siis se, että niin kun, itsensä kuvaaminen ja omien tekemistensä kuvaaminen, varsinkin julkisella paikoilla, on hyvin kiusallista. Se ei tule ollenkaan luonnostaan mulle ja se vähän estää. Ja lisäksi se, että ehkä mun oma elämä on nykyään sen verran tylsää, kun mä käyn ihan vaan tavallisissa päivätöissä ja illat sitten puuhailen kotona, harrastelen mitä harrastelen, niin ehkä mulla on ollut semmoinen olo, että ei mulla ole mitään järkevää kuvattavaa, vaikka se ei välttämättä edes pidä paikkaansa. Mutta ei ole vaan tullut kuvattua ja tartuttua kameraan, mutta tänä vuonna mä yritän vähän ehkä paremmin tämänkin asian suhteen. Ja kiinnostakin tietää, että mitä te haluaisitte ehkä näillä vlogeilla nähdä. Jos on jotain ehdotuksia tai toiveita, niin voitte kertoa niistä kommenteissa. Mielelläni otan kaikenlaista palautetta ja toiveita vastaan, niin katsotaan sitten, että mitä niistä toiveista voin ehkä toteuttaa. Mä suunnittelin myös tässä alkuvuodesta jälleen tekeväni tämmöisen videon viime vuoden K-pop-suosikeista. Mä oon niitä nyt parina vuonna tehnyt, mutta jotenkin tänä vuonna ei jotenkin ehkä napannut. Tai niin, tuntuu jotenkin siltä, että ne saa aika vähän katselukertoja siihen nähden, miten hirveä vaiva niiden videoiden tekemisessä on, joten ehkä mä en nyt... Tai jotenkin tuntuu, että se ei ole sen vaivan arvoista, koska niihin oikeasti menee siis ne on pitkiä videoita ja niiden editoimiseen ja tekstittämiseen menee ihan älyttömästi aikaa. Ja lisäksi mulle ei ehkä nyt viime vuoden K-pop-kappaleista on niin valtavasti mitään hirveän mielenkiintoista sanottavaa. Ja siis edelleen olen aktiivisesti seurannut kyseistä genreä ja kuunnellut paljon biisejä. Mulla on myös viime vuodelta suosikkibiisejä ja sitten semmosia, jotka ei ole niin napannut. Semmosia ilmiöitä, joita mä oon huomannut, joista mä tykkään, ja sitten semmosia ilmiöitä, joita olen huomannut, mutta joista en tykkää. Mutta ehkä se video jää nyt tältä vuodelta tekemättä, ainakaan siinä muodossa, kuin mitä mä oon sitä aiemmin tehnyt. Toki jos teitä ihan hirveästi kiinnostaa, että minä tekisin tämmöisen suosikki K-pop-kappale-videon vuoden 2022 biiseistä, niin kertokaa, niin mahdollisesti voin sitten yrittää. Mutta jotenkin tänä vuonna tosiaan ehkä se jää, niin, toistan itseäni, mutta ei ole vaan jotenkin napannut sen tekeminen. Mulla on ollut paljon muita ideoita tälle alkuvuodelle, niin kuin mä tein sen vuoden ensimmäisen videon, joka keskittyi nimenomaan siis liikuntaan ja laihduttamiseen ja siitä höpöttämiseen. Ja sitten tälle vuodelle mulla on suunnitella myöskin jälleen käsityövideoita ja niitä vlogeja ja muita höpöttelyvideoita yms. Joten ehkä se ei niinku, tai musta tuntuu, että mä oon tässä vaiheessa tosi myöhässä sen kanssa, jos mä nyt tässä niinku huhtikuussa rupean tekemään viime vuoden kappaleista videota, niin se ei ehkä ole niin ajankohtaista. Joo, ketään varmaan ei edes kiinnosta tämä asia, mutta kunhan nyt höpöttelin ja kerron, jos joku siellä teistä ihmettelee, että miksi ei ole tänä vuonna vielä tullut K-pop-aiheesta videota.
Mitä sitten tänä vuonna mulle on tulossa? Tää on siinä mielessä mielenkiintoinen vuosi ja olen tätä odottanut pitkään, että ensinnäkin mä täytän tänä vuonna 30 tässä kuussa. Aion järjestää itselleni syntymäpäiväjuhlat pitkästä aikaa. Synttäreitä ei tälleen aikuisena ole oikein tullut juhlittua, toisin kuin joskus lapsena, kun se oli jokavuotinen juttu, että piti saada järjestää synttärit itselleen. Mutta nyt kun täyttää tasavuosia, niin on hyvä aika järjestää synttärit, varsinkin sen takia, että oikein ihanasti sattuman oikusta mun syntymäpäivä osuu tänä vuonna nimenomaan lauantaille, joka on aivan loistava päivä järjestää juhlia, koska silloin voi sitten valvoa myöhään, jos siltä tuntuu. Ja odotan muutenkin siis, en pelkästään synttäreiden takia, vaan ihan muutenkin siis innolla sitä, että täytän 30, koska joka puolelta olen kuullut sitä, että 30 on paljon parempi vuosikymmen kuin 20 ja en malta odottaa. Mun 20 oli välillä vähän rankkoja vuosia, joten mä toivon, että 30 elämä on semmoista niin kuin tasaisen seesteistä ja mukavaa ja turvallista, että ei tarvitse hötkyillä ja ahdistua kaiken maailman asioista toivottavasti, joten sitä odotan kovasti. Lisäksi mulla on tänä vuonna tulossa muutto pois tästä mun nykyisestä lokaalista. Tämähän on siis opiskelija-asunto, jossa on asunut viimeiset 6,5 vuotta suurin piirtein, ainakin 6 vuotta. Ja tämän opiskelija-asunnon omistavalla yhdistysillä, säätiöllä, yrityksellä, en tiedä mikä heidän yhtiömuotonsa on, mutta Joensuun Elillä, joka siis nämä opiskelija-asunnot tässä kaupungissa niin kuin omistaa, niin heillä on semmoinen sääntö, että 2 vuotta valmistumisen jälkeen saa vielä asua tämmöisessä kämpässä, ja minullehan antoivat aikaa 31. elokuuta 2023 saakka, joten viimeistään 1.9. minun pitää olla jo sitten jossakin muualla. Joten muutto on tulossa tänä kesänä. En tiedä vielä tuleeko se siinä elo-syyskuun vaihteessa vai aiemmin, siihen liittyy vielä paljon kysymysmerkkejä, mutta se on tulossa ja odotan sitäkin varsin innolla, koska on kiva vähän vaihtaa asuntoa, päästä uudenlaisiin tiloihin ja ehkä mä jaksan seuraavassa asunnossa sitten vähän panostaa myös tähän sisustuspuoleen, koska täällähän on siis aika ankeaa ja tyhjää ja vaaleaa ja jotenkin todella mitään sanomattoman näköistä. Mutta ehkä seuraava asunto on sitten vähän nätimpi, jos sitä pääsen laittamaan. Ja muuten elämä jatkuu todennäköisesti aika tasaisena. Teen töitä ainakin vuoden loppuun asti tässä pestissä, kuten jo kerroin. Ja mun arkirutiinit on vuodesta toiseen pysynyt hyvin pitkälti samanlaisina. Mä pidän rutiineista, musta on kiva, että asiat tapahtuu samalla tavalla samaan aikaan joka päivä. Esimerkiksi arkisin mä herään tällä hetkellä aina kello 6, teen tietyt aamurutiinit ja menen aina kello 8 töihin, ja se on oikein mukava tapa aloittaa päivä. Ja sitten iltapäivisin tosiaan on kotitöitä, ruokakaupassa käyntiä, ajoittaista sosieteeraamista, somessa ja muuten internetissä olemista, ja yritän myös aika paljon harrastaa liikuntaa nykyisin, kuten ehkä arvalitte siitä mun vuoden ensimmäisestä videosta, missä kerroin omista liikuntatottumuksistani, mutta sitä yritän niin kuin edelleenkin, vielä siitä tammikuun tilanteestakin olen yrittänyt niin kuin vähän intensiivisemmin harrastaa liikuntaa, koska huomaan, että se on yllätys minulle hyväksi ja se on hauskaa. Ja sitten iltaisin yritän mennä nukkumaan arkisin viimeistään kello 10, jotta saan sitten sen 8 tunnin yöunet toivon mukaan seuraavaa aamua varten. Eli hyvin tämmöistä niin kuin rutiinien jaksottamaa ja rytmittämää elämää elän. Jonkun mielestä se on varmasti ehkä tylsää ja tiedän ihmisiä, jotka inhoavat sitä, että asiat tapahtuu aina samalla tavalla joka päivä, mutta minä olen päinvastaista tyyppiä ja rutiinit on mun mielestä kivoja ja olen tässä niin kuin aikuisiän aikana, tässä viimeisen 12 vuoden aikana ja varsinkin ehkä viimeisen 5 vuoden aikana yrittänyt luoda itselleni semmoisia rutiineja, mitkä mulle toimii ja mitkä niin kuin takaa sen, että esimerkiksi mulle tulee just riittävästi unta, riittävästi liikuntaa, mä syön riittävästi ja oikeanlaisia asioita, jne. Ja sitten kun ne rutiinit on paikallaan ja mä oon ne opetellut ja mun ei tarvi enää niitä miettiä, niin sitten mä vaan niin kuin automaattisesti teen asioita, jotka on mulle hyväksi ja niin kuin mun ei tarvi niin kuin, se tavallaan vie sitä niin kuin decision fatigue-ilmiötä pois, eli mulla ei tule niin kuin ähköä siitä, että pitäisi koko ajan tehdä päätöksiä sen suhteen, että no mitä mä syön aamiaiseksi, koska mä syön joka aamu sen saman hiivatin aamiaisen, ei mun tarvi miettiä sitä. Ja kaikki tämmöiset systeemit, että niin kun se on, olen havainnut sen parhaaksi tavaksi, että mitä vähemmän
päätöksiä, mitä enemmän automatisoitua mun elämä on, niin sitä enemmän mulla jää sitten niin kun, henkistä energiaa ja aivokapasiteettia niin kun tärkeimpien asioiden miettimiseen, kuin sen, että mitä minä syön aamiaiseksi. Näin. Tässä oli minun tämänhetkiset fiilikset, kuulumiset, päivitykset elämäntilanteeseen. Toivottavasti saitte tästä jotakin irti. Tää on taas näitä videoita, että minä vaan höpötän siitä, mistä tykkään höpöttää, ja sitten toivon, että jotakuta kiinnostaa tarpeeksi, että he katsovat tämän videon. Mutta jos olet katsonut tämän videon tänne asti, niin suuret kiitokset ja uploadit jälleen kerran. Tosiaan, jos teillä on jotakin toiveita tämän kanavan ja tälle kanavalle julkaistavien videoiden suhteen, niin kertokaa niitä kommenteissa. Olen aina avoimesti ottamassa vastaan palautetta. Ja olisi kiva kuulla tosiaan, että jos mä teen jotain vlogeja, esimerkiksi joka toinen kuukausi tai ehkä jopa joka kuukausi, en ole ihan varma, että millä syklillä, mutta kuitenkin jos mä saisin edes pari tai muutaman vlogin tämän loppuvuoden aikana tehtyä, niin mitä haluaisitte siellä nähdä? Toivottavasti teillä on ollut tähän saakka hyvä alkuvuosi ja toivottavasti teidänkin vuotena jatkuu tästä oikein mukavissa merkeissä. Kevät etenee täällä Pohjois-Karjalassa. En nyt sanoisi, että kovaa vauhtia, mutta etenee kuitenkin aina silloin, kun lämpötilat eivät ole pakkasen puolella, niin lumet pikkuhiljaa sulavat ja kohta päästään sitten taas nauttimaan vähän vehreämmistä ympäristöistä. Mutta kiitos paljon, kun katsoit tänne saakka ja ensi kertaan!